Moi. Tutustutaan Makita PV001G kiillotuskoneeseen. Kyseessä on tämä meidän XGT, eli 40W Max-sarjan akuilla toimiva laite ja pyörivä kiillotuskone, eli tässä ei ole sellaista epäkeskoliikettä. Tämä malli on varustettu hiiliharjoittomalla moottorilla ja käyttökytkimestä on suoraan portaaton nopeuden säätö, mutta nopeutta voidaan sitten rajoittaa täältä säätöpyörästä, missä lukee sitten kulloinenkin kierrosluku. Ja säätöpyörällä säätöalue on 600-2200 kierrosta minuutissa. Ja käyttökytkin voidaan lukita pohjaan, jolloin konetta voidaan sitten vapaasti pyörittää käsissä eikä pitää tuota nappia pohjassa. Tällaisella 4 amperitunnin akulla ja noin 4 kilon painolla tämän koneen käyttöaika on 15 minuutista aina tuntiin asti riippuen tästä käytettävästä pyörintänopeudesta. Tuollaisessa myllytys- ja kiillotushommassahan monesti tulee sekä tästä laikasta pölyä tai sitten sitä vahapölyä, niin täällä on ilmanottoaukoissa on tällaiset pikairrotettavat suojaverkot, jotka sitten pääsee puhdistamaan helposti. Ja sitten kun painaa ne kunnolla paikalle, niin ne pysyy jämerästi siinä. Koneen runko on tällaisilla kumeilla suojattu, kuten myös tämä kaarikahva ja koneen keula. Eli täällä on joka puolella ne kumi, että jos auton tai veneen runkoon osuu tai maalipinnalle osuu tai laite, niin vältetään sitten naarmut. Ja tässä on vakiovarustena tällainen 180 mm pohja ja käytetään joko tällaisia lampaavilla kiillotuslaikkoja tai sitten erilaisia vaahtosieniä. Akku tulee tänne koneen perään. Ja tuolta kone käyntiin ja lukitaan vielä käyntiin ja täältä voidaan sitten säätää pyörimisnopeutta myös täysin lennossa. Eli Makita kiillotuskone PV001G.